Hello, ihana YouTube-väki ja long time no see, eli minulla on ollut pieni YouTube-tauko, mutta tervetuloa nyt tänne kanavalle, eli minun nimeni on Mysteriikka, mä olen intuitiivinen tarot-tulkitsija, näkijä ja tästä vuodesta lähtien myös astrologi, eli syy siihen, miksi täällä YouTube-kanavalla on ollut hiljaista, on ollut se, että minä olen tehnyt henkilökohtaiset tarot-tulkinnat melkeinpä kaikki loppuun ja olen päättänyt siirtyä astrologian puolelle tekemään syntymäkarttatulkintoja ja mun henkilökohtaiset tarot-tulkinnat on tällä hetkellä tauolla. Ja tuleeko ne olemaan kuinka pitkään tauolla, sitä ei tiedä. Mutta tulen niitä kuitenkin sen verran paljon vähemmän tekemään, että minulla vapautuu aikaa tehdä tänne YouTuben puolelle lisää tulkintoja. Joten tässä on nyt tämän vuoden ensimmäinen tulkinta ja toivottavasti mä nyt pysyn tässä mun lupauksessa, että 1 video per kuukausi olisi tarkoitus tästä eteenpäin tehdä tänne YouTuben puolelle ainakin. Jos innostun tekemään enemmän ja jos ehdin, niin se on sitten tuolla keväämällä vasta. Mulla on tällä hetkellä syntymäkarttatulkintoja sen verran jonossa, että varmasti keskityn myös niihin, mutta on myös aikaa tälle ja oikeastaan myös jaksamista tehdä näitä YouTuben kollektiivisia tulkintoja. Niin tervetuloa! Uusi luku on minun elämässä alkamassa ja siitä tämän tulkinnan inspiraatio tulikin, eli tämän kollektiivisen tulkinnan inspiraationa ja aiheena tulee olemaan, mikä uusi alku, mikä uusi luku on alkamassa sinun elämässäsi. Meillä on just nyt myös astrologisesti hyvin uudet ajat alkamassa sen takia, koska meidän hitain kosminen liikehtijämme eli Pluto on siirtynyt vesimiehen merkkiin tuossa ihan äskettäin, ja se merkkaa sitä, että meillä on seuraavat 20 vuotta aivan erilaisissa energioissa. Niin mun mielestä tämä teema sopi tähän aivan loistavasti, eli paneudutaan siihen, millainen uusi luku on sinun elämässäsi nyt alkamassa. Ja tuttuun tapaan tarkoitus on, että sinä intuitiivisesti valitset jonkun näistä 3 ryhmästä. Jos tunnet, että haluat valita useamman kuin yhden, niin sekin käy. Jos tuntuu, että mikään ei nyt kolahda tai ei tunnu, että missään olisi sinulle viestiä, sekin on ok. Toivottavasti vaikka seuraavassa videossa sitten olisi sinulle viestiä. Mutta intuitiivisesti voit sulkea silmät, hengitellä rauhassa ja kysyä, että missä näissä ryhmissä kerrotaan sinun elämäsi uudesta alusta, mikä uusi luku on alkamassa sinun elämässäsi. Mä esittelen nämä ryhmät tästä vielä. Eli ensimmäinen ryhmä meiltä löytyy täältä mansikka ja siinä lukee nautinto. Ja sitten meillä on täällä tämmöinen näkijän kivi. Eli se on ryhmä numero 1. Ryhmä numero 2 on Sapphire, en muista suomenkielistä, mutta kuitenkin siinä lukee seikkailu. Sieltä löytyy Brazilian jade, vihreä kivi. Ja sitten viimeisenä onkohan tämä nyt sitten voikukka, kalendula mun mielestä joo. Ja täällä lukee Brighten, eli valaistus tai jotenkin niin kuin kirkastaminen ehkä. Ja sieltä löytyy lapis lazuli, kivi. Eli jos jokin näistä korteista kutsuu, jos jokin kristalleista kutsuu, niin se on sinun ryhmäsi. Ja me tulemme näkemään sen ryhmän tulkinnassa. Yes, eli näemme pian. Heippa! Terve! Ryhmä numero 1, eli jos valitsit tämän Enjoy, mansikka, nautinto, kortin tai tämän näkijän kiven, niin tämä on sinun tulkintasi siitä, millainen uusi alku on nyt
tässä käsillä, millainen uusi luku on sinun elämässäsi alkamassa. Ja mä tässä sekoittelin näitä kortteja. Täällä tuli Butterfly, niin mä ajattelin, että minäpä jätän sen nyt tuohon. Se oli täällä pakan pohjimmaisena, perhonen. Ja perhonenhan tarkoittaa juurikin syvää transformaatiota ja muutosta, että perhonen ei palaa koskaan toukaksi. Eli kun perhosesta on tullut perhonen, niin ne siivet on löydetty ja on aika lentää, on aika omaksua se uusi minä. Niin mun mielestä se oli jotenkin ihanan symbolinen, niin ajattelin jättää sen tähän. Ja jos perhonen on jonkinlainen symboli, joka on hyppinyt sulle lähiaikoina, niin ehkä tämä on merkki myös siitä. Mutta ennen kuin aloitetaan itse tulkinta, niin halusin muutaman asian sanoa tarot-tulkinnoista. Sen, että ota tästä vaan ne viestit, jotka tuntuu sulle tällä hetkellä ajankohtaisilta. Tämä on kollektiivinen tulkinta, eli kaikki viestit ei välttämättä resonoi, ja pyrikin muokkaamaan viestejä niin, että ne mahdollisesti sopii sun tilanteeseen, koska tässä on varmasti ihmisiä hyvin monista eri tilanteista, niin kuuntele sun omaa intuitiota, käytä sitä, tunnustele mitkä viestit tuntuu kaikista eniten olevan just sulle, ja kaikki muut voi jättää tähän pöydälle, että sun ei tarvitse ottaa mitään semmoista viestiä matkaan, mikä tuntuu, että ei, mikä tuo ei voi olla minun viestini, niin mitään ei pidä pakottaa. Ja toinen asia, mitä halusin sanoa, on se, että jos sinua kiinnostaa tämän vuoden tulkinta, esimerkiksi vuositulkinta, niin mun verkkokaupassa on tällä hetkellä myynnissä mun 2024 vuositulkinta, joka on rakennettu tosi tällainen samalla mallilla kuin nämäkin kollektiiviset tulkinnat, mutta kun sä sen ostat, sä saat 3 eri ryhmää, joista sinä voit mix and match vuoden aikojen mukaan. Eli jos kiinnostaa vuositulkinta tosi paljon tarkempi kuin esimerkiksi tämä, minkä tässä nyt varmasti ollaan tekemässä, että siihen mun vuositulkintaan 2024 sisältyy 3 tulkintaa, jotka on kaikki noin 1,5 tuntia pitkiä, eli ne on tosi syväluotaavia, niissä on paljon asiaa, niin jos kiinnostaa syvempi vuositulkinta, niin mun verkkokaupassa on tällä hetkellä semmoinen saatavilla. Linkkiä varmasti löytyy tästä videon alta siihen, että voit mennä tutkimaan, onko siellä sinulle viestiä. Löytyykö sieltä sinun vuotesi energiat. Mutta nyt lähdetään tähän. Yes. Ryhmä numero 1. Millainen uusi alku heillä on juuri nyt edessä? Mikä uusi luku on alkamassa? Mikä uusi luku on alkamassa ryhmällä numero 1? Mikä uusi luku on alkamassa ryhmällä numero 1? Sieltä tuli nyt vielä toi Starfish ehkä. Täällä oli myös karhu, mutta se jäi vähän kuin tuon Starfish alle. Mikä uusi luku on alkamassa ryhmällä numero 1?
Mikä uusi luku? Regenerate. Ja rituaali oli siellä pohjalla. Uudistuminen. Mikä uusi alku on alkamassa ryhmällä numero 1? Noniin, pakan pohjimmaisena miekkojen 3. Tää on tosi hassu. Niin kun... Ei nyt ihan ehkä perus, mitä näistä Lanttien kuningattareista ja Maljojen ritarista tulisi mieleen, mutta mä näen tässä ajan tarttua toimeen jollakin tavalla. Et jotenkin tää Lanttien kuningatar kanavoituu mulle semmosena, että sä oot istunut ihan tarpeeksi. Et nyt on niin kun istuttu ja suunniteltu ja oltu jotenkin ihan tarpeeksi siinä paikallaan. Aivan tarpeeksi huolehdittu siitä omasta lantista. Että niin kun, tämä on se, mitä minä nyt tässä kasvatan, vähän kuin pieni puu tai taimi, jota on aina aamuisin lähtenyt kastelemaan ja hoivaamaan ja huoltamaan. Ja nyt sä huomaat, että se on ehkä kasvanut jo tiettyyn pisteeseen asti. Ja tulee semmonen hetki, että joko tämä taimi kasvaa nyt tässä suureksi ja sen näkee vain minä, tai mä alan jollakin tavalla astua liikenteeseen, jollakin tavalla mä alan liikkua, koska ritarit puhuu aina liikkeestä. Ja mä en tiedä, tuleeko tässä sitten semmonen, että sä lähdet tarjoamaan tätä sinun rakentamaasi taimea. Se voi olla jokin henkinen kasvu, minkä sä oot tietyllä tavalla käynyt läpi. Että toi regenerate kanssa, kun tulee se niin kun semmoinen uudistuminen. Että tää on tuttu asia, mutta se energia on aivan uusi. Ja sit ihanaa nähdä S-kortti pöydällä tämmöisessä tulkinnassa, missä tulkitaan uutta alkua, kun miekkojen S on juurikin se jonkin totuuden uusi alku, ja siinä on myös läpimurto, ja musta tuntuu, että ehkä menneisyydessä oli tietynlainen pettymys tästä asiasta. Ehkä sä oot joskus käynyt tarjoamassa jotakin asiaa, mitä sä kasvatit vuosia, vähän kuin itsesi ulkopuolelle. Ja siinä tuli semmoinen ehkä jopa rejection, eli joku hylkäsi sen asian, mitä sä tarjosit. Ja nyt sulla on ollut se, no nyt minä en kyllä tarjoa tätä enää ikinä kellekään, minä hoivailen sitä täällä omassa pienessä turvallisessa pesässä. Ja nyt tää uusi luku on tässä sen takia, että se on kasvanut niin pitkälle kuin voi. Että se on nyt sun päätös. Lähdetkö sä liikkeelle sen asian kanssa, mitä sä oot kasvattanut ja hoivannut? Uskallatko sä viedä sen tämän turvallisen alueen ulkopuolelle? Ja ehkä pienenä rohkaisuna, niin täällähän on läpimurto selkeästi näkyvissä, että se Maljojen ritarista kuljettaa sitä maljaa ja sitten me päästään miekkojen ässään, joka on se salama kirkkaalta taivaalta. Se on se semmoinen heureka hetki, se on se breakthrough, kun se miekka vetää sen sumuverhon läpi ja tulee selkeys, tulee kirkkaus ja ymmärrys. Että tämän takia joku asia siellä menneisyydessä ei toiminut.
Tämän takia mun piti pettyä. Koska muuten mä olisin ollut ehkä väärällä polulla. Jollakin tavalla tässä on semmoinen viesti. Ja tää Starfish-kortti puhuu esimerkiksi siitä, että kuinka on semmoinen ulkoinen kauneus, mutta sitten kuitenkin tässä on läsnä semmoinen liika tarttuminen muiden mielipiteisiin, liika tarttuminen siihen, että mun pitää näyttää täydelliseltä, mun pitää olla täydellinen. Ja ehkä siinäkin näkyy se pettymys jostakin menneestä. Että siellä tuli semmoinen hylkäämisen kokemus, että joku asia ei nyt mennytkään niin kuin mä ajattelin, joku asia hylkäs mut. Ja mä olin ihan varma, että tää kantaisi. Näin tää niin kuin mulle kanavoituu. Mut sä oot nyt jonkun totuuden ovella ja tää uusi alku on merkki siitä, että nyt ollaan jonkun uuden totuuden ovella. Sä olet valmis. Tietyllä tavalla. Sä oot se uudistunut. Et sä palaa sinne vanhaan enää. Vaikka sieltä tulisikin se pettymyksen kokemus, et sä palaa siihen vanhaan enää. Sä oot nyt hoivannut ja parantanut jonkin asian itsestäsi. Tai monenkin asian siihen pisteeseen asti, että paluuta ei enää ole. Vaikka tulisi pettymys, niin se ei tule sattumaan samalla lailla kuin joskus. Toki se voi sattua, mutta jotenkin tässä on semmoinen, se oli se hiton perhonen. Siitä alusta asti tässä oli energia siitä, että paluuta ei enää ole sinne, mistä on ulos kasvettu. Ja nyt on vaan se kysymys, että mihin uuteen sä oot valmis kasvamaan. Tässä ei ole enää kyse siitä, että mihin vanhaan sä voisit vähän niin kuin kutistua, vaan mihin uuteen sä olet valmis kasvamaan. Ja pyydetään sillä. Mun pitää toi Dragonfly vielä kanssa lukea tuosta pakasta, mutta mihin uuteen ryhmä 1 on nyt kasvamassa? Frog. Mun mielestä frog-energia on se, että kun sä pystyt hallitsemaan 2 eri aluetta sun elämässä, että on vesi ja maa, että on ne tunteet ja on se fyysinen realiteetti, että sä oot vähän niin kuin molempien hallitsija. Mut luetaan tosta Dragonfly ja vaikka tosta Frog myös. En muista ihan täysin kaikkea. Noniin, tää on puhdistuminen ja kato, healing. I told you. Eli sammakko ja vesielementti ovat erottamattomat. Sammakko viettää ensimmäiset kuukaudet elämässään täysin tässä parantavassa elementissä ja sitten hyppää lepäämään maan pinnalle. Mutta ei väliä kuinka maanläheinen sammakosta tulee, se tarvitsee puhdistusta ja vähän kuin, energian keräystä silti päivittäin tai niin kuin regular, eli usein. Näille herkille olennoille on tärkeää harjoittaa self-care, eli niin kuin pitää huolta itsestään. Tämä kortti muistuttaa, että vesielementti auttaa meitä puhdistamaan, antamaan anteeksi ja päästämään irti. Aika sukeltaa. Sammakoiden ei ole tarkoitus kantaa jotakin painavaa lastia. Ja tässähän se nyt oli. Eli balanssissa puhdistaa energiaa ja on innostunut elämässä. Ja epätasapainossa tämä niin kuin käy tyhjäkäynnillä vähän kuin. Ja tässähän se just vesielementti, se on tullut puhdistamaan. Ja enpä niin kuin edes huomannut, että meillä on vesi, vesi ja vesi. Ja sitten täällä on maa-elementtiä ja sitten meillä on ilmaa.
Ja ilmaelementti on kommunikointi, se on keskustelut, se on puhuminen, se on sun äänen löytäminen. Niin mikä uusi alku tässä on se, että sä oot nyt parantanut jonkun osan itsestäsi. Ja montakin osaa voi olla. Jokin vanha on puhdistumassa. Se on niin kuin, it's cleansed, it's over. Anteeksi, kun taas mä puhun finglishia niin kuin ihan koko ajan, mutta that's my passion. En osaa auttaa. Ei vaan mitään. Mutta tässä on ihan selkeä kasvusuunta. Jostakin, mikä ei ollut parantunut, mutta nyt on. Et uudet seikkailut odottaa siinä. Katsotaan toi Dragonfly. Eli se oli, toihan on siis sudenkorento. Eli valon mestari, illuusio ja mieli. Sudenkorento on hyvin vanha olento, joka herättää meissä kaikissa ihmetystä. Tämä on mielen symboli ja se on aina liikkeessä, aina muuttumassa, aina kiiltävä ja aina muuttuu. Kun tämä kortti ilmestyy, on aika miettiä sinun mielesi laatua ja perspektiiviä. Onko se levossa tai onko se niin kuin semmoinen restless, eli niin kuin siellä on tosi paljon meneillään, tai onko se rauhallinen? Onko se unenomainen vai selkeä? Tämä kortti muistuttaa meitä rauhoittamaan mielemme niin, että valon viisaus voi loistaa läpi, ja se on se myös tämä miekkojen ässä. Ja kun tämä on balanssissa, se näkee selkeästi, on iloinen ja maaginen. Kun se on epätasapainossa, se ei pysty keskittymään ja mieli on kiireinen. Tuo tämä balanssin keskittymällä hengitykseesi. Eli tässä nyt ehkä kuuluu myös se, että joo, ehkä se tie ei ole selkeä, ehkä et sä voi olla varma siitä, mitä uutta sieltä vielä on tulossa, ja ehkä tuntuu siltä, että apua, mihin mä oon nyt ponkassu sammakkona, mutta ei sillä ole väliä sinänsä, mitä uutta sieltä on tulossa, vaan keskity siihen selkeyteen, mikä sulle tuntuu selkeältä. Mihin ryhmä numero 1 on tästä kulkemassa? Katos. Oho. Mikä uusi alku tässä on? Joo. Sieltä tuli. Tää on huikea. Eli maljojen 5 ja maljojen 2. Ja pakko sanoa, että täällä on nämä 2 maljaa, mitä hän ei huomaa, kun hän katsoo näitä kaatuneita maljoja. Jos jollain on ihmissuhteissa semmoinen olo, että sulla on tosi paljon pettymyksiä ja niin kun, että tää ei vaan, että mä en enää kokeile yhtäkään ihmissuhdetta. Tässä tuntuu vähän semmoinen, että katon nyt kuinka monta hiton maljaa on kaatunut. Niin tässä on jotenkin rohkaisu siitä, että jälleen kerran mennyt on mennyt. Ja siellä on kaatuneet maljat, mutta se ei tarkoita sitä, ettei niitä uusia tulisi. Ja yksi mentori, ketä mä seuraan, sanoi jotenkin niin inspiroivasti sen, että mietitkö niitä sun vanhoja epäonnistumisia oikeasti vuosien päästä? Välttämättä, niin kun, jos siihen on tullut tilalle jotain, niin et sä silloin mieti. Luota siihen, että uusia tilaisuuksia on tulossa ja niin kun selkeästi tässä on jonkinlainen kohtaaminen, joka on hyvin harmoniassa ja tasapainossa.
Että ne, joille tämä resonoi ihmissuhden rintamalla, niin selkeästi sitä uutta on siellä horisontissa. Mutta keskity sun omaan matkaan silti. Tää on vaan mun henkilökohtainen semmonen tulkitsemisen asia kaikissa, että niin kun luota siihen, että ne ihmiset löytää sun luo, kun sinä olet löytänyt itse itsesi luo. Ja keskitytään siihen. Joo. Nouseeko vielä ryhmälle numero 1? Mitä vielä halutaan kertoa? Sieltä tuli B. Jälleen ilmaelementtiä ja B-energia on se niin kuin työstäminen. Tässä on nyt joku uusi projekti jotenkin, niin kuin, kun tämä vanha on nyt siivottu ja se on, musta tuntuu, että tässä on jonkunlaisen tekemisen ilo myöskin. Että on löytänyt sen, tai löytää, jos ei ole vielä löytänyt, mutta on löytänyt sen semmoisen, että tästä mä tykkään. Mä tykkään tehdä asiat näin. Ja jos mä tykkään tehdä asiat näin, miksi mä tekisin niitä näin? Miksi niin kuin ihmeessä mä yrittäisin sulloa itteni johonkin muottiin, mikä ei sovi mulle? Ja se myös tuo ne oikeat ihmiset sun luo. Se ei tarkoita nyt vain romanttisia suhteita, se tuo myös ystävät, se tuo myös asiakkaat, se tuo niin kuin työkaverit ja yhteisöt. Kun sä tiedät, mikä toimii sulle, niin just keep doing it. Jatka siihen malliin. Ja jossakin vaiheessa ei enää huomaa niitä kaatuneita maljoja, kun se keskittyminen on siihen, että kato millainen ihminen mun elämään tuli, kun mä vaan jatkoin tällä mun omalla polulla. Oi vitsi. Aivan ihana. Ihana viesti. Mutta joo, musta tuntuu, että se on ykkösryhmän viesti tästä, vai nouseeko vielä? Musta tuntuu, että energia on aina sellainen, mutta kun minä haluan kertoa nyt kaiken näköistä. Mutta katsotaan nyt täältä vielä. Vielä haluan nousta 1. Mikä vielä? Mitä vielä halutaan kertoa ryhmällä numero 1? Katos vaan, tää mustekalan energia on se takertuminen oikeastaan. Niin voi olla, ja tää hyenan energia puhuu tosi paljon semmoisesta huumorilla käsittelystä asioissa, niin musta tuntuu, että sulla saattaa olla vielä semmosia vähän kuin mekanismeja, millä sä käsittelet surua tai käsittelet pettymystä, ja niin kun ehkä on semmoisia asioita, missä vielä helposti haluaa tarrata kiinni tiettyihin asioihin. Älä ruoski ittees siitä, että tämä on prosessi. Tämä ei ole semmoinen, että pitää olla yhtenä päivänä valmis. Mutta mikä tahansa, missä sus tuntuu, että on nyt aika päästää irti, niin höllää sitä otetta, mitä ikinä se sulle tarkoittaakin. Että tää ei ole vitsi. Tää on sun uusi alku. Eikä pidäkään nauraa sille prosessille. Niin kun, paitsi jos se nyt on oikeasti joku sun tapa käsitellä asioita, niin go for it. Mutta jotenkin tässä on semmoinen, että ota tää tosissaan, tää prosessi, mikä tässä on nyt käsillä. Kohtaa tää uusi alku sillä, että tää on sun nyt perhosen syntymisen hetki ja nämä lonkerot päästään nyt irti. Ja jos tää on joku ihminen, joka pitää susta kiinni, niin siinäkin tekee ne tarvittavat asiat, että niin jos joku meinaa roikkua sussa, oot tossa tiennyt tommonen energia, että joku meinaisi yrittää roikkua siinä, niin
hui kauhea tämä energia tuntuu jotenkin niinku semmoiselta ällöttävältä. Niinku, että joku yrittää oikeasti niinku tarrata noilla limaisilla lonkeroilla kiinni. Mitä tää energian kanssa? No just. Niin, koska se fokus on nyt täällä. Et, niinku, yritä sinä nyt tarttua ihan minne sattuu. You're not in this. Me rakennetaan nyt tätä, mitä Lanttien 10 on. Et jää sinä sinne. Et se fokus sinne pitkäaikaisiin suunnitelmiin. Ja se on se viesti. Fokus sinne, mikä on pitkäaikaista, mikä on kestävää. Ei sinne, mikä nyt on helppoa ja mihin on helppoa palata. Eli jos sä haluat luoda muutosta, niin ala rakentaa sitä pitkällä tähtäimellä. Ei sillain, että no hitto, toi vanha juttu olisi toisaalta niin helppo. Ei väliä, jos ei se kutsu, jos ei se resonoi sulle enää, sinne ei palatakaan enää. Yes, no niin, kiitos. Kiitos sinulle ryhmän numero 1. Kiitos, että sain tämän tulkinnan sulle tehdä. Toivottavasti tämä resonoi ja olisi tosi mielenkiintoista kuulla, miten nämä viestit osuu sulle. Voit palailla tuohon kommenttikenttään, mutta löytää myös Instagramista, jos haluaa yksityisviestiä siellä laittaa, sähköposti myös. Eli kaikki tavat ottaa muhun yhteyttä löytyy kyllä videon kuvauksesta. Ja tosiaan, jos se vielä syvällisempi vuositulkinta kiinnostaa, niin mun verkkokaupasta löytyy nimellä Sykli 2024 vuositulkinta. Mutta minä kiitän ja aivan ihanaa helmikuuta sinulle ja aivan ihanaa tätä uutta alkua ja uutta lukua, mikä on nyt alkamassa. Palaamme siis. Heippa! Hello, ryhmä numero 2. Eli jos valitset tämän seikkailu, adventure, kortin tai sitten tämän Brasilian jaden, niin tämä on sinun tulkintasi siitä, mikä uusi alku on nyt edessä, mikä uusi luku on avautumassa. Ja oikeastaan sinulla oli 2 korttia, eli tämä rohkeus oli, nämä tipahti sillain yhdessä, niin mä piilotin tämän rohkeus tonne tämän seikkailun alle, eli meillä on nyt rohkeus ja seikkailu tässä alkuenergioina. Ja ennen kuin mä lähden tulkitsemaan, niin haluan puhua tarot-tulkinnoista se, että miten sä saat tästä kaikista eniten hyödyn irti. Tämähän on kollektiivinen tulkinta, joten kaikki viestit eivät välttämättä resonoi, eikä niiden tarvitsekaan. Älä pakota mitään viestiä resonoimaan. Ota tästä tulkinnasta vaan ne, mitkä tuntuu sulle tärkeimmiltä. Ja kuuntele sun intuitiota siinä, että muokkaa ehkä vähän mun lauseita tai sitä tilannetta, mikä siinä nousee, jos se tuntuu, että okei, toi kyllä puhuttelee mua, mutta se ei sovi tähän mun tilanteeseen, niin se voi olla, että se viesti on sinulle, mutta se tilanne on vaan vähän erilainen, koska tämä on monelle tehty tulkinta ja ajaton tulkinta, niin tämän pariin varmasti eksyy monesta eri elämäntilanteista ihmisiä, mutta toivottavasti sä saat tästä voimaa ja tukea omalle matkallesi. Toinen asia, mistä haluan sanoa, on se, että jos sinä olet kiinnostunut luotaavasta vuositulkinnasta, vähän laajempi kuin tämä tässä, niin mun verkkokaupassa on tällä hetkellä myynnissä mun kollektiivinen vuositulkinta vuodelle 2024, mikä sisältää 3 eri ryhmää, joista sinä saat itse valita omasi tai jopa kaikki.
ja voit vähän mix and match. Ne on vuoden aikakohtaisesti tehty, eli jokaisessa ryhmässä käydään erikseen läpi kevät, kesä, syksy ja talvi. Ja ne tulkinnat on 1,5 tunnin mittaisia joka ikinen. Eli ne on tosi syvälle meneviä tähän tämän vuoden energioihin. Eli jos sua kiinnostaa saada multa vuositulkinta, niin löydät tiesi minun verkkokauppaan tuosta videon kuvatekstistä. Laitan sinne suoraa linkkiä siihen mun vuositulkintaan, niin voit vähän käydä tunnustelemassa, miltä ne ryhmät tuntuu ja kutsuuko joku niistä sua erityisesti. Mutta nyt mennään tähän. Eli mulle jotenkin heti tästä ryhmästä kanavoitu semmonen tosi voimakas jopa tulen energia. Täällä on tulta ja tää on tulen elementin tää elefantti, mikä täältä tuli, kun mä sekoittelin tämän pakan tälle ryhmälle valmiiksi. Ja sitten meillä on vielä High Priestess eli ylipapitar. Ja hän on se intuition vartija. Niin jotenkin musta tuntuu, että tässä on nyt moni tässä ryhmässä tuntee tietyllä tavalla intuition kutsun ja se voi olla aika voimakaskin liekehtivä energia, mikä tässä nyt kutsuu astumaan tähän uuteen lukuun. Että jollain tavalla tässä on semmoinen seikkailun tuntu selvästikin ja ehkä tässä on vähän semmoinen energia, että tämä on ollut jo pitkään tiedossa, että tämä muutos tapahtuu. Ja nyt kun se on tässä, niin se vaatii ne viimeiset rohkeat askeleet, että uskaltaa sitä kohti lähteä. Jotenkin tässä on sellainen vanha viisaus läsnä, kun meillä on elefantti ja high priestess. Et jotenkin mä en yhtään ihmettelisi, jos tässä ryhmässä on tosi paljon intuitiivisia, empaattisia, hyvin vanhoja sieluja, jotka jollakin tavalla on hyvin yhteydessä siihen omaan intuitioon, ja nyt jostain syystä se intuitio selvästi kutsuu seikkailuun, ja lähdetään katsomaan mitä se seikkailu voi luultavasti olla. Eli ryhmä numero 2, heidän uusi luku, mitä se on tuomassa? Mitä ryhmän numero 2 uusi luku on tuomassa mukanaan? Ryhmän numero 2. No, se ei nyt tullut sieltä. Ryhmän numero 2. Uusi luku. Mitä se on tuomassa mukana? Mihin ollaan astumassa? Tää on vähän hitaampi pakka aina. Osasta lentelee saman tien. Tää aina vähän se... Noniin. Subdue. Attract. Onpa ihana. Tää on niin jotenkin kaunis pakka. Subdue. Sitten mä aina käytän tätä ja sitten mä unohdan suomen kielen olemassaolon. Subdue tuntuu niin kuin pinnan alla oleva. Attract. En tiedä, onko tässä ryhmässä ihmiset opetellut manifestoinnin voimasta ja siitä, kuinka kun sä päästät irti siitä tuloksesta, niin yllättäen se, mitä sinä olet manifestoinut, löytääkin tiensä sinun luoksesi. Ups. Mitä kohti ryhmä numero 2 on nyt menossa? Mikä tämä uusi luku on heidän elämässä? Mikä on ryhmän numero 2 uusi luku? Mä sanoin sit liekeistä ja meille tuli heti sauvoja. Erakko on nyt 2 kertaa ollut täällä kanssa. Ryhmän numero 2, uusi luku, uusi alku. Millainen se on? Herätys. Herätys. Wow, se on iso luku. Ryhmän numero 2, uusi alku, uusi aika. Millainen tämä on? Ryhmän numero 2. Wow. Lovers, siellä harmoniaa. Ihanaa, meillä on 2 lähettiä, meillä on Fool. Kaikki noi 3 on niinku
alun elementtiä. Ja sitten meillä on Judgment, joka on siellä ison arkanan loppupäässä. Niin, ja täällä on paljon isoa arkanaa. 3 energiaa. Sitten oli vielä se ylipapitar. Kyllä tässä nyt vaan... Mitä tähän liittyy? Tää voi alkaa jopa vähän ryminällä tää uusi alku. Ja se on se, kun se liekki on syttynyt ja ai että, ihana, tässä on siis vesi ja tuli, koska siinä ihan alussa, kun täällä oli ylipapitar, niin sehän on veden elementti ja sitten meillä on tulen elementti, tämä elefantti, niin tässä on vesi ja tuli taas. Meillä on maljojen lähetti ja sauvojen lähetti ja vesi ja tuli. Eli jokin liekki sytty. Mä kuulen, että jotkut teistä saattaa lähteä jopa matkustamaan tässä pakassa tai tässä ryhmässä. Jotenkin tää Fool-kortti kanavoituu sillä että jotkut saattaa lähteä jopa ihan uuteen maahan. Ehkä sinne on tuntenut sen kutsun jo kauan. Ja se on ollut siellä pinnan alla, mutta se tuntuu niin kuin, että kyllä nyt on aika vaan mennä. Nyt on aika vaan tarttua toimeen, kun meillä on tuomio täällä. Tuomio on tosiaan siinä tämä arkkienkeli herättää kuolleet haudastaan. Tässä on ollut ehkä vähän semmoinen hiljaisempi kausi, ja se on vähän kuin koko ajan kasvanut, ja sitten ollaan odotettu, että kyllä kohta räsähtää. Ja siis tää tuntuu siltä, että tää uusi alku lähtee niin kuin ryminällä liikenteeseen. Se minuutti, kun se lähtee, niin se lähtee. Mutta sä oot varmasti aistinut se. Musta tuntuu, että tässä ryhmässä on henkilöitä, jotka on aistinut se. Mun korvaa alkoi yhtäkkiä. Tuli tosi hassu tunne. Vähän kuin painetta. Eli joo. Ehkä sä oot saanut merkkejä. Ehkä sä oot kuullut ääniä, jotka niin kun on tuntunut sulle tosi symbolisilta. Se tulee mulle aina kans tuomiokortista mieleen, että siinä on vähän niin kuin semmoinen energia, että haloo, torvi soi, että niin kuin kuulee semmoisia äänimerkkejä, kun sä oot menossa oikeaan suuntaan, tai kun sä oot menossa väärään suuntaan varsinkin, niin ehkä silloin tulee semmoinen piip piip, sos, ei sinne. Mut selkeästi hyvin voimakas uusi alku tässä on. Ja mä en tiedä, miksi tää kanavoituu mulle myös, että se voisi olla nyt tässä keväällä. Eritoten, että sä saatat alkaa näkeä semmosia isoja merkkejä siitä, että hei, nyt on aika tehdä liikkeet. Ja se ehkä vaatii sitä rohkeutta, mikä täällä nousikin, että tarvitsee rohkean uskalluksen, mitä narrikin on, että se on hyppy tuntemattomaan. Että siellä intuitio on sanonut, että no voinko mä nyt mennä, että toihan on ihan täysin eri alue ja en mä tiedä tosta mitään, voinko mä sinne lähteä, mua pelottaa, niin kyllä, tää vaatii rohkeutta. Mutta nähtävästi rohkeus palkitaan. Totta kai se palkitaan siinä vaiheessa, kun se mitä sä oot tuntenut intuitiivisesti on linjassa sun kanssa. Ja sit kun täällä on rakastavaiset, niin tää tuntuu myös jollain tavalla semmoisen linjan asettumiselta, että sä tuot 2 puolta, jotka on vastakkaisia yhteen. The Lovers on myös tietenkin niin kuin ihmissuhteiden kortti. Mutta jollakin tavalla tässä mulle tulee se, että tässä on 2 puolta, jotka yhdistyy. Se on se sun sydän ja se on se sun intohimo. Ja ne jotenkin löytää vihdoin toisensa. Mutta se vaatii jollain tavalla sitä rohkeutta. Ja ehkä sä oot manifestoinut tätä jonkun aikaa, kun meille tuli tää attract täällä. Että on ehkä luopunut siitä päämäärästä ja on vaan luottanut siihen, että kyllä se tulee sieltä sit, kun aika on oikea. Ja nyt se tuntuu olevan tässä, että hei, now I am here.
että mihin tästä sitten lähdetään. Ryhmän numero 2, uusi... Okei, no mä ajattelin, että jos sieltä tulisi lisää, mutta tämä elefantin energia on selvästi tosi tärkeä tässä ryhmässä ja sen puhuu myös siitä 3. silmästä. Ja se vanha viisaus, mikä siellä sinussa asuu. Jostain syystä musta tuntuu, että mun pitää vetää yhdestä pakasta kortteja, mutta noukkii se tosta nopea. Just kun olette tarotkortit lomalle, niin sit kun mä ajattelin, että mä teen vaan muutamalla pakalla, mutta nyt tuli niin iso intuitio, että tästä pakasta pitää vetää tälle ryhmälle, niin minähän sitä kuuntelen. Ryhmä numero 2. Tämä uusi luku. Mitä tästä halutaan kertoa? Ryhmä numero 2. Koulu ja kokeet. Missä elämän osa-alueella sinusta tuntuu, että et ole pätevä? Kilpailetko jatkuvasti muiden kanssa? Oletko siinä prosessissa, että mittaat itseäsi ja sinun päämääriäsi tai niin kuin tutkiskelet niitä? Eli jollain voi olla jotkut kokeet edessä tässä, no keväällä varmasti onkin näitä kokeita ja jotenkin siis tässä voi olla, että tuntee, että onko mä nyt oikeasti valmis, että mä oon koko ajan tämän intuitiivisesti tuntenut, että mä olen valmis, mutta onko mä nyt todella valmis ja musta tuntuu, että sun pitääkin ehkä vähän sammuttaa sitä sun loogista mieltä tässä, että tässä on oikeasti tarkoituskin mennä sinne suuntaan, mihin sun sydän ja se sun sisäinen liekki kutsuu. Et joillakin teistä tämä selkeästi liittyy siihen, että saattaa hakea jotain opiskelupaikkaa tai mennä johonkin kokeisiin, joissa ehkä tuntuu, että onko mä nyt valmis siihen, että onko mä nyt täysin ready, onko mä nyt ajatellut kaikki asiat, mutta unohdan niin kun ehkä semmoinen liika yliajattelu. Tässä on tarkoitus nyt uskaltaa hypätä jonnekin tuntemattomaan. Tämä saattaa olla joku koe, missä ei ole ikinä käynytkään. Ihan täysin uusi juttu. Ja tulee se, että apua en mä pysty. Joillekin tämä voi liittyä myös, että sä oot vaihtamassa sun alaa, sä oot vaihtamassa niin kun ehkä sun opiskelusuuntaa ja susta tuntuu, että no hitto mä oon nyt hylkäämässä jonkun asian, mikä on ollut, missä mä oon pätevä. Mitä jos mä en nytten osaa tätä uutta asiaa ollenkaan? Mitä jos ihmiset näkee, että mä en niin kun ole ihan varma tästä, niin nyt se rohkeus, seikkailumielisyys, että selkeästi tässä nyt vaaditaan sitä, että anna itses olla aloittelija. Että sussa on kyllä aivan älytön määrä viisautta, mutta eikä se niin kuin mitkään semmoiset niin akateemiset pätevyydet, älä anna semmoista jarruttaa sua, kyllä sussa on sitä viisautta ihan järkyttävä määrä. Nyt pitää vaan uskaltaa heittäytyä. Luottaa siihen, että sä oot tulkinnut oikein sun intuition viestejä. Mihin uuteen alkuun ryhmä numero 2 on nyt astumassa? Mikä tämä uusi alku on? Voi luoja. Toisella tää on ihan selkeästi, tää on koulu. Mut katos nyt. Ai vitsi. Katos, täällä oli Devil vielä. Mut no joo, kyllä mä sen nyt jätän. Mä ajattelin, että mä olisin vielä vetänyt yhden, mutta ei, kyllä se on hauska muuten. Devil ja äsken oli rakastavaista. Tämä on nyt varjoa. Äsken oli harmoniaa, tää on varjopuolta. Ja mua mielenkiintoista, että nyt meille tuli
miekkojen, miekkojen lähetti, joka on juurikin se analyyttinen mieli ja se järki. Että joo, sitä tarvitaan ja sitä kommunikaatiota tarvitaan, mutta jollain tavalla tämä tuntuu nyt ehkä vähän varjoselta. Ja sitten kun meillä on sauvojen 3, niin se on juurikin, että sä oot tehnyt ne suunnitelmat, sä oot valmis siellä rannalla, mihin laivaan sä nyt vaan astut, niin ota se askel. Mutta tässä on nyt jarru ja se tuntuu oikein tässä energiassa sillä, että mieli meinaa miettiä, että no mutta onko tämä nyt fiksu, onko mä nyt miettinyt aivan kaikki puolet läpi, onko mä tarpeeksi opiskellut, bla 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 bla. Voinko mä todella tehdä tämän muutoksen mun elämässä? Ja tässä nyt on se, että no, jos susta tuntuu, että sä et ole vielä valmis, mitä sun pitää tehdä, että sä olisit tai sä kokisit, mutta älä jää liikaa miettimään ja ajattelemaan. Että niin älä toivo, että sä oot valmis. Jos ainut tapa, miten sä pääset sinne, että sä oot valmis, on se, että sä aloitat tämän matkan, niin älä silloin jarruta ittees. Tämä on siis, mun pakko kertoa esimerkki tästä niin kuin omasta elämästä. Mä harrastin tankotanssia 4 vuotta mun elämästä, ja mä en olisi ikinä lähtenyt siihen hommaan, jos en mä olisi hyväksynyt sitä, että mä tuun olen aivan sysi paska aluksi. Että mä en olisi ikinä lähtenyt siihen, koska mä olin kankea kuin näkkileivä, mulla ei ollut mitään lihasvoimaa, nothing. Ja siis mä vaan hyväksyin sen, että okei, mä tuun meneen sinne ekalle tunnille ja mä tuun olen aivan saakelin huono. Mutta jos sen mä aloita, niin mä en tule ikinä pääseen jonnekin. Mä harrastin sitä 4 vuotta ja se laji on edelleen mulle oli parhaimpia aikoja mun elämässä sen harrastuksen parissa ja näki kuinka keho kehittyi ja se oli niin palkitsevaa. Ei se, että sit kun joskus osas niitä siistejä temppuja, vaan se matka sinne, että mä lähdin siitä, että mä en taipunut mihinkään. Ja mä pääsin siihen, että mä taivuin spagaattiin ja muuta tämmöistä. Mä näin sen prosessin, minkä mun keho kävi läpi. Niin tässä on nyt se sama. Sä et voi takertua niihin asioihin, mitkä ei vaan pääse edes sun luo, jos et sä aloita jollakin tavalla tätä matkaa. Niin tää nyt tuntuu olevan tosi voimakas tässä. Onko se sitten se koulu, vai kun tääkin on nyt, kun jotkut haluaa sen koulutuksen, jotkut haluaa ne viralliset paperit, mutta esimerkiksi jos sua kutsuu vaikka taide, ja sä oot vuosia ja vaikka maalannut, niin mä oon ehkä tässä nyt vähän mielipiteitä jakava henkilö, mutta mun mielestä sä olet valmis tekemään taidetta. Etkä sä tarvii mitään papereita siihen virallisesti, mutta tämä on vaan mun henkilökohtainen mielipide. Niin älä jarruta ittees sillä, että susta tuntuu, että sulta puuttuu joku tietty pätevyys. Toki nyt maalaisjärkikin tässä käteen, että kukaan ei varmaan lähde kirurgiksi ilman, että olisi jotain koulutusta siihen käynyt, mutta tässä kerran maalaisjärki käteen. Mutta selkeästi se viesti on tässä varjopuolessa. Älä jarruta itseäsi semmoisilla seikoilla, mitä sä et voi saada tai ottaa vastaan ilman, että sä lähdet edes tälle matkalle. Ryhmä numero 2. Uusi alku, uusi luku. Mitä heille halutaan kertoa? Täältä tuli värit ja numerot. Mitä tunteita sinun on vaikea kohdata tai huomioida? Kuinka näet maailman ympärilläsi ja mikä ei juuri nyt vähän kuin summaannu sinun edessäsi kuin sinun elämässäsi? 22 voi olla numero, joka on hyppinyt. Ja numerot saattaa hyppiä muutenkin, aina kun tämä kortti tulee, mä mietin sitä, että jotkut numerot saattaa hyppiä. Mutta mitä tunteita sun on vaikea kohdata? Niin ehdottomasti tutkaile sitä itsestäsi.
Ja sitten tuli vielä voimaantuminen. Kato, ja siellä on rohkeus alla. Eli voimaantuminen. Usko omaan voimaasi luoda muutosta ja että pystyt kontrolloimaan elämääsi. Ole voimaantunut, niin sinusta voi tulla myös esimerkki muille. Käytä sinun menneisyyden kokemuksiasi ja niin, että voit tehdä itsestäsi voimakkaamman. Mitä vielä? Ryhmällä numero 2. Tästä uudesta alusta. Sieltä tuli henkioppaat ja juhlat ja sosiaaliset tapahtumat. Pelottaako sinua sitoutuminen? Onko sinulla pelkoja sosiaalisten tilanteiden ympäröimä? Tai siis sosiaalisista tilanteista. Haluaisitko rikkoutua jostakin kahleesta, joka pitelee sinusta kiinni? No se menee tonne kyllä ehdottomasti. Ja sitten henkioppaat. Kuinka sinä haluaisit olla enemmän henkisesti yhteydessä? Onko jotakin ongelmia menneisyydestä, joita et ole käsitellyt? Mitä maagisia luonteenpiirteitä haluaisit omata? Tää nyt joku menneisyydestä saattaa pidätellä sua. Jokin kahle. Siinä onko se sitten just se yliajattelu, onko siinä se, että on joku kokemus menneisyydestä, missä tuli ehkä joku epäonnistuminen, tai yleisesti musta tuntuu, että tässä on ehkä jonkinlainen haava perfektionismin kanssa, että tuntuu, että sun pitää olla niinku valmis ennen kuin sä voit tehdä mitään. Ja nyt tässä on sulle helvetistä. Apua. Mistä toi tuli? Ei siis piti sanoa, niinku, tässä on nyt sulle tosi paljon. Apua. Ei todellakaan pitänyt kirvalla. Joo, no. Jollain teistä on henkiopas, joka oli sillä että Mutta selkeästi tässä on niinku tosi suuri viesti siitä, että luota siihen, että kasvu tapahtuu koko ajan. Ja että sä oot menossa oikeaan suuntaan. Jos tää sulle resonoi, niin ihan ehdottomasti. Nauraan. Mä en yleensä kiroile ihan hirveästi. Ainakaan näissä mun tulkinnoista ja mistä toi tuli. Nyt mä oon kiroillut jo 2 kertaa tämän tulkinnan aikana. Ryhmä numero 2. Tämä uusi alku, uusi luku. Mihin he ovat menossa? Peacock, eli riikinkukko. Ja tuntuu, että Cosmic Egg on vielä se. Tää on tämän pakan viimeinen kortti. Eli siihen liittyy tietty syklin päättyminen ja se on semmonen luottamus siihen, että asiat menee niin kuin niiden kuuluukin. Ja sitten tää riikinkukko on ihana. Tähän siis liitetään sisäinen kauneus. Jotenkin se, että riikinkukko ei, että vaikka se on niin kuin upea lintu, niin siinä on myös se sisäinen kauneus, joka heijastuu ulospäin. Ja tää on ilmaelementti, niin tää on taas jotenkin musta tuntuu, että niin kun tässä tulee taas se rohkaisu siihen, että usko siihen, että ne sun ideat ja se sun intohimo ja se sun sydän, niin ne on ne elementit, mitkä lopulta kantaa sua tässä uudessa syklissä. Musta tuntuu, että tosi moni tässä ryhmässä on aloittamassa jollakin tavalla esimerkiksi uudessa työssä, uudessa opiskelupaikassa, uudessa kaupungissa, tekemässä jonkun semmoisen muutoksen, joka oikeasti vie sut tosi pitkälle ehkä semmoiselle epämukavuusalueelle, missä sulle tulee semmoinen olo, että mä oon ihan täysin vierailla vesillä nytten. Ja tässä on nyt luottamus siihen, että se on just se, mitä tarviikin nyt tapahtua. Ja usko siihen, että vaan jo vähän ajan päästä sä et tunne, että sä oot enää aloittelija. Et jatka ja kerää kokemusta. Mutta joo, ja kukaan ei kävele riikinkukon ohi ilman, että huomaa sen. Sehän on siis mun mielestä kans ihana asia tässä kortissa. Että kyllä niin kun se autenttisuus
ja se kauneus sisältäpäin, kun se heijastuu ulos, niin se on pysäyttävä voima. Joten huikeeta on luvassa. Ainakin siis se tuntuu tosi voimakkaasti tässä tämän ryhmän energioissa. Nouseeko vielä ryhmällä numero 2? Täällä ehkä näistä. Katsotaan, jos sininen lentäisi. Ei. Lensi Death. Eli, kato. Joo. Mä ajattelin, siis mulla oli koko ajan pyöri tää kortti mielessä, kun toi Adventure tuli, eli kuolema. Mitä osia sinusta tai sinun tavoistasi, mitä pitää muuttaa? Kuinka sinä tunnet olevasi epäyhteydessä itseesi tai muihin? Oletko jättänyt huomioimatta oman fyysisen tai emotionaalisen terveyden? Death, eli uudelleen syntymä, sitähän tämä alku tässä onkin. Ja sitten matka. Tee asiat eri tavalla. Take a new road, eli tämä Fool juurikin, astu uudelle polulle. Usko, että sinun elämäsi on osa yhtä pitkää matkaa ja ole valmis seikkailuun. Siis mä ajattelin tätä korttia just sen takia, kun toi seikkailu tuli ja sitten tästä tuli vielä Fool. Eli kyllä, uusi matka on nyt edessä ja täällä oli vielä Healing, eli paranna menneisyyden haavat anteeksi annolla ja tietoisuudella. Kun parannat itsesi, sinusta voi tulla parantava voima myös muille. Fyysinen parantuminen voi tapahtua, kun sinun haavasi on kohdattu. En tiedä, onko tässä, tämä tulee tosi intuitiivisesti, mutta en tiedä, onko tässä ryhmässä joitakin, jotka on esimerkiksi vaikka haavoittanut itsensä fyysisesti sillä tavalla, että keho ei tule olemaan vaikka enää koskaan entisensä tai sillain niin kuin samanlainen kuin oli ennen. Ja sekin on semmoinen tietynlainen uusi alku. Ja nyt siis jos toi ei ole, jos sä et tunnista tota energiaa, niin älä ihmeessä ota tota sillä, että apua, nyt mulle tulee joku loukkaantuminen. No. Toi on heille, jotka niin kuin tunnistaa sen, että jos sulla on ollut vaikka jokin loukkaantuminen, minkä jälkeen sun keho on tietyllä tavalla aloittanut alusta, niin tästä tulee jotenkin tosi semmoinen Phoenix-energia. Tai mä näen sen, että sä tuut jollain tavalla löytämään kauneuden tässä uudessa alussa, mikä nyt on tästä eteenpäin osa sinun elämääsi, tätä uutta lukua. Joo, musta tuntuu, että ryhmän numero 2 viestit oli tässä. Kiitos paljon, että katsoit. Kiitos paljon, että sain tulkita tätä energiaa. Ja toivottavasti tämä resonoi. Jos resonoi, niin kuulen mieluusti esimerkiksi. Saa jättää kommenttia. Saa laittaa myös yksityisviestejä mun Instagramissa, jos koet, että et halua, että muut näkee sun kommenttia. Tuosta kuvatekstistä löytyy kaikki tavat, miten muhun saa kyllä yhteyden. Ja niin. En minä toivota kun aivan huikeeta uutta alkua, uutta lukua. Ja tosiaan, jos se vuositulkinta kiinnostaa, eli se olisi vielä semmoinen syväluotaavampi tulkinta tähän vuoteen, niin siitäkin löytyy vielä tietoa tuosta kuvatekstistä. Mutta muuten aivan ihanaa alkavaa vuotta 2024 ja helmikuuta sinulle ja nähdään taas seuraavassa videossa. Heippa! Hello, ryhmä numero 3. Kauhea, ääni lähtee. Eli tervetuloa sinun tulkintaasi, jos valitset tämän Brighton, eli tämän voikukka-kortin, tai sitten tämän lapislasuuli-kristallin, niin tämä on sinun tulkintasi siitä, mikä uusi luku on nyt alkamassa, tai mikä uusi alku on nyt tässä lähettyvillä. Ja tässä ennen kuin lähdetään tulkintaan, niin halusin vielä sanoa siitä tarot-tulkinnoista ylipäätään, että
Koska tämä on kollektiivinen tulkinta, tämän pariin voi eksyä moni erilainen sielu ja meillä kaikilla on meidän omat asiat meneillään, joten ota tästä tulkinnasta ne, mitkä tuntuu just nyt sulle kaikista tärkeimmiltä, anna pöydälle jäädä kaiken muun, mitään ei pidä pakottaa resonoimaan ja käytä sun intuitiota sen kanssa, että jos mä täällä kuvailen jotakin tilannetta, niin jos se ei resonoi sulle, mutta se energia muuten resonoi, niin käännä se siihen sun elämäntilanteeseen koskevaksi, niin näin juurikin. Käytä sitä sun intuitioa, koska mä en pysty kaikkia mahdollisia tilanteita ottamaan huomioon. Mä kanavoin ne, mitkä mulle ehkä tulee kaikista voimakkaimpina täältä esiin. Eli sen takia juurikin käytä sun omaa intuitiota myöskin tässä tulkinnassa. Ja sitten sellainen, eli tämähän on tämmönen ajaton tarot-tulkinta, ja vaan keskittyy tähän uuteen alkuun, mutta jos sua kiinnostaisi syvempi vuositulkinta tälle vuodelle 2024, niin mun verkkokaupasta löytyy tällä hetkellä kollektiivinen tulkinta tälle vuodelle. Se sisältää 3 tällaista ryhmää samanlaista, jotka on kaikki 1,5 tuntia pitkiä tulkintoja, ja niitä voi mix and match, eli sekoittaa keskenään. Ne on vuoden aikakohtaisesti tehty, eli jokainen ryhmä käsittelee kevät, kesä, syksy, talvi energiat, ja sä voit käyttää sitä niin, että sä valitset joko vain yhden ryhmän tai sä valitset useamman. Sä saat kaikki ne ryhmät, kun sä sen tulkinnan ostat. Mutta semmoinen on tarjolla, jos kiinnostaa syvempi näkijän tulkinta tälle vuodelle 2024, löytyy mun verkkokaupasta, ja mä laitan suoran linkin tämän videon kuvaukseen, jos kiinnostuit. Ja kiitos jo nyt mun työn tukemisesta. Olkoon se sitten, että ostat tulkinnan tai katsot mun videot tai seuraat mua Instagramissa, niin kiitos paljon. Lähdetään sitten. Eli Brighton, siitä nyt kanavoituu semmonen kirkastuminen, se, että jollakin tavalla ehkä jokin osa valaistaan. Ja täällä pakanpohjimmaiseksi, kun sekoittelin kortit valmiiksi sinun tulkintaa varten, niin tuli yksisarvinen, ja mä rakastan tätä korttia. Jotenkin se on aina semmonen, että kuinka me yritetään etsiä meidän omaa omalaatuisuutta ja hyväksyä se. Ja niin kuin tää yksisarvisen kortti, niin siinä sanotaankin sillain, että voidaanko me olla edes varmoja, että yksisarvisia on, onko ne edes olemassa, ja jotenkin yksisarvispersoonallisuudet on just semmosia, että sä et ihan tiedä millaisia he on, mutta heillä on kaikilla paikka tässä maailmassa, juurikin sen takia, koska he ovat niin omalaatuisia. Mutta lähdetään tähän, ja tää oli ainut pakka, missä mulle tuli intuitio, että minä haluan vetää tästä pakasta. Eli ryhmä numero 3, heidän uusi alku, heidän uusi luku. Mitä tästä halutaan kertoa? Ryhmä numero 3. Interesting. Thread, mentor ja kylä. Musta tuntuu, että osa samantien, siis ihan samantien tästä kanavoitu, että osa teistä on saattamassa astua jonkinlaiseen mentorin rooliin. Ja täällä oli offering, eli jokin tarjouskin tässä. Siis tää tuntuu niin kuin universumin tarjoukselta jopa. Semmoiselta, että nyt on aika astua seuraavalle levelille. Sä oot tehnyt jo vähän kuin siellä tietyllä kynnyksellä oman tehtäväsi, ja sun on aika mennä sille seuraavalle levelille. Se kanavoituu tästä ihan saman tien. Joillakin se voi tarkoittaa jopa sitä, että sä jätät jonkun kylän tai jonkin yhteisön taakse. Joo, se, niin kuin, joskus mä kanavoin jonkun viestiä ja sieltä tulee niin saman tien sellainen kyllä.
niin kuin mä tunnen sen jollain tavalla sillä energiakentässä. Eli jotkut teistä on ihan selkeästi jättämässä jonkin yhteisön taakse, että te pystytte tekemään tämän, että te pääsette sille seuraavalle levelille juurikin. Ehkä te olette ollut enemmänkin semmoisessa opiskelijan roolissa, ja nyt on aika astua mentoriksi tietyllä tavalla. Ja tämä thread saa mut ajattelee sitä, että siellä on se kohtalon punainen lanka, kuinka me seurataan sitä ja vähän kun pidetään siitä kiinni. Se on se ydinajatus, se punainen lanka. Ja tässä jotenkin, niin kun mä nyt katson tämän, tämä tuntuu myös siltä, että hän vähän kuin vetää sitä sillain, niin kuin, että kun kelloa soittaisi tietyllä tavalla. Että nyt on aika, nyt kellot soi. Että tässä on nyt aika astua sille uudelle levelille. Ehkä se on selkeytynyt sulle, mikä tämä leveli on. Ryhmän numero 3. Uusi alku, uusi luku. Mitä tästä halutaan kertoa? Tuli kanssa vedä täältä. Tää tippui nyt ihan suoraan väärinpäin, niin otetaan se. Ryhmän numero 3. Uusi alku. Uusi alku. Mitä halutaan kertoa? Ryhmän numero 3. Uusi alku. Sacred. Pyhä. Ja attract. Tää oli myös kakkosryhmällä. Tässä on tosi iso energialataus tässä ryhmässä, että en tiedä valitseeko tämän tosi moni vai onko tässä vaan tosi paljon semmosia, tässä ryhmässä semmosia henkilöitä, joilla on niinku ehkä jollain tavalla psyykkisiä kykyjä, niinku, että ne saattaa olla tosi voimakkaat, koska niinku tuntuu, että tulee semmoinen jäätävä energialataus. Käy kyllä järkeen, kun tuo yksisarvinenkin tossa on, ja sitten täällä on tää pyhä. Mutta mä tunsin tässä semmoista vastahakoisuutta lähteä. Että ehkä joillain teistä on vielä semmoinen tietynlainen tunneside. Tai sitten on vaan niitä epäilyksiä siitä, että voinko mä astua tuolla seuraavalle levelille. Että siinä on semmoinen tietynlainen hankaus lähteä. Tai joillain voi olla se, että mun pitää vielä jokin asia saattaa loppuun. Tai sitten jokin asia vielä saatetaan loppuun sinun puolestasi. Että niinku. Mutta joku tässä on vielä, että se energia ei ihan vielä liikahda. Mikä on hauskaa silloin, kun ajatellaan uutta alkua ja uutta lukua, niin että jokin tässä vielä ehkä pitää kiinni, jokin tässä vielä vaatii tutkiskelua tai sitä, että pysähdytään tämän energian äärelle. Ja se voi olla juurikin aika pyhäkin hetki, että kun tämä on käsitelty, niin interesting. Niin se on sitten siinä, mutta täällä tämä mustekala, tämähän on siis kertoo myös just siitä, että pidetään jostakin kiinni edelleen. Ja pitää lukea tuo pesukarhun kortti, mutta kun siinäkin oli jotenkin semmoinen tietynlainen pimeys. Tämän ryhmän henkilöt on ehkä nousemassa jollakin tavalla pimeydestä valoon, mikä nyt onkin toi Brighton, aika hieno. Katsotaan tossa. Katos. Eli osaava, varjoinen, piilossa. Tämä niin kuin pesukarhun energia on läsnä artisteissa niin kuin suuremmassa tai pienemmässä määrin. Parhaimmillaan se osoittaa talenttia, tenacity ja jotakin niin kuin taitoa jonkin musiikki-instrumentin tai luovuuden
työkalun kanssa. Sen varjopuoli osoittaa kuitenkin johonkin ongelmaan tai semmoisen asian, mitä ei ole käsitelty omassa minäkuvassa ja menestyksessä. Joskus, kun käytät jotakin lavanimeä tai maskia, se toimii taiteilijan niin kuin suojana tai hänen puolestaan, mutta muussa tapauksessa se saattaa rajoittaa luovuutta. Olenko se, kuka minun yleisöni ajattelee, että olen? Mitä jos minä olen valmis kasvamaan johonkin enemmän? Siis tämä on ihan uskomatonta aina, kun kortit tekee tätä. Pesukarhun energia ei päästä meitä koukusta, kunnes tämä luovuuden ego-pelko on ratkaistu. Ja tämä on balanssissa antelias ystävä ja upea artisti. Kun tämä on epätasapainossa, se on kilpaileva ja nälkiintynyt artisti. Tuo tämä balanssiin tekemällä jokin uusi työ. Ja se hankaa tässä nyt vastaan. Tässä ryhmässä on selkeästi jonkunlaista menestymisen pelkoa, jonkinlaista kyseenalaistamista siinä, että ansaitsenko mä nyt todella astua sille uudelle levelille, mutta se oli niin voimakas se energia, että kyllä, me ollaan nyt astumassa siihen, me jätetään tää epäilys nyt taakse. Mun on pakko palata, tuossa oli niin hienosti sanottu, että missä se oli tuossa, kiitos kun löytyi noin nopea. Piilotettu. Tässä ryhmässä on ehkä oltu pimeässä tosi pitkään. Täällä on pöllö myöskin, yöeläin. Ja sitten toi Brighton, se käy niin järkeä. Jotenkin se, että astutaan sieltä pimeydestä valoa. Ja täälläkin on Hermit, erakko. Hänellä on toi lyhty ja hän on siellä jossain pimeässä luolassa ollut piilossa. Sinun uusi alku, sun uusi luku on tulla pimeydestä pois. Varjoista pois. Nyt ei enää piilotella. Että on aika jollakin tavalla tulla näkyväksi. Ja tässä voi olla just se joku minäkuvan varjo selkeästi. Että onko sulla ollut joku maski, jonka taakke sä oot piiloutunut, tai joku semmonen. Tästä tulee siis mieleen esimerkiksi, kun jotkut YouTube-tyypit on kasvottomia niin sanotusti, että he tekee, no minä esimerkiksi on täällä sillain kasvoton nyt juuri, mutta mulla on videoita, missä mun kasvot näkyy, ja jos menee mun Instagramiin tai TikTokiin, niin näkee kyllä mun kasvot. Mutta tämä juuri, että jos mä tekisin vaan tämmöistä sisältöä, missä kukaan ei koskaan näe mun kasvoja, niin että vähän kun muuttaisi tämmöisen sisällön ja yhtäkkiä ihmiset näkeekin sut, näkee sun kasvot, näkee sen mitä sä teet ja näkee vielä enemmän ja enemmän sitä sun persoonallisuutta koko ajan, niin tää on se, mikä tässä selkeästi nyt on. Sekä se uusi steppi ja uusi alku sekä se pelko, että uskallanko mä näkyä ihan täysin itsenäni. Ja tässä on epäilystä selkeästi, että apua. Pitääkö me nyt todella tehdä tämmönen taaksejättö? Ja Malien 8 on taaksejättö, joten tässä on askel uuteen, askel eteenpäin. Ihana jotenkin toi. Mä rakastan, kun kortit tekee tämmösiä. Ja sit kun tuolla oli se yksisarvinen, niin sekin vielä, että ne asiat, mitä ehkä kaikista eniten sä pelkäät itsestäsi näyttää, ne asiat, mistä sä ajattelet, että no ei näihin kukaan voi samaistua, niin nehän on just ne asiat, mihin kaikista eniten suurin piirtein ihmiset samaistuukin. Ja kun sä ne näytät, niin yhtäkkiä tuntuu, että joku ovi aukeaa. Noniin, johtajuus. Sinä et ole enää sivuroolissa, sinä olet se pääroolin ottaja. Tartut toimeen ja johda tietä, jota muut voivat seurata. Sinua tullaan tuomitsemaan siitä yhteisöstä tai siitä ihmisistä, joita sä pidät ympärilläsi ja keitä sä ihailet. Eli tässä on niin kuin, uskaltaako erottautua. Ja se on nyt se uusi alku. Ehkä tässä vielä niin kuin käydään sillain
oman pään sisällä sitä, että uskallanko mä erottautua, mutta pikkuhiljaa, askel kerrallaan. Ja just se on hauskaa, miten tässä kanavoitu jollain tavalla vitoshuoneen energiaa tosi voimakkaasti, eli leijonan energiaa, että kun sä oot astumassa siihen lavalle spotlightiin, että sä et ole siellä sivusenään, sä et ole joku niinku, sivuhenkilö numero 6, vaan sä oot se päätyyppi siinä lavalla. Sinä olet se päärooli. Sulla on sun nimi, sun persona, eikä että sä oot joku sivurooli. Tämä on nyt tässä läsnä selkeästi. Mutta nyt tästä tulee myös varoitus siitä, että se varoitus tulee myös, en tiedä kelle tämä nyt on, ja siis jotenkin tämä on tosi spesifi siitä, mutta älä anna sen niin kuin nousta liikaa päähän, en tiedä kelle tämä viesti on, mutta jotenkin siinä tulee semmoinen, että jos sä sen uskallat tehdä, niin muista myös, mistä sä oot siihen lähtenyt, ja niin kun pidetään se tietynlainen nöyryys matkassa, koska se on varmasti myös osa sun persoonaa olla nöyrä, mutta siinä, missä se on ehkä ennen ollut kahle, niin nyt se voi kulkea sun matkassa, niin kuin tässä oli. Että tartu toimeen ja johdata tietä, mitä muut voivat seurata. Spotlight. Missä elämänosa-alueella tämä nyt on tapahtumassa sitten? Ryhmällä numero 3. Kertokaa lisää tästä uudesta alusta. Tämä uusi luku. Mihin se koskettaa? Joillakin se on ainakin työpuolella varmasti. Kommunikaatio. Mitä sinun on vaikea kommunikoida? Tuntuuko sinusta, että olet emotionaalisesti epäyhteydessä? Mikä ei juuri nyt toimi selkeästi sinun elämässäsi, smoothly in your life? Täältä tulee aina mieleen kanssa sosiaalinen media, eli joillakin tämä varmaan liittyy siellä juurikin sosiaalisessa mediassa siihen esille astumiseen ja omien kasvojen näyttämiseen ja sen, että sä uskallat, että se jopa voisi lähteä niin kuin leviämään pidemmälle kuin vain siihen pieneen yhteisöön, missä sinä mahdollisesti olet, ja jotenkin just se, niin kuin, onko se autenttisuus, mitä on vaikea kommunikoida? Vai ylipäätään tuntuuko susta, että mitä viestiä mä tässä nyt oikein kommunikoin sitten? Kyllä se selvii. Kunhan uskaltaa aloittaa jostain. Mitä vielä halutaan kertoa? Ryhmällä numero 3. Uusi alku, uusi luku elämässä. Shark. Hai. Ja täällä oli myös krokotiili. Jos mä oikein muistan, niin tää hain energia on vähän semmonen, niin että pelkää. Ja sit kun tää krokotiilikin tuntuu siltä jotenkin, niin kuin, että tässä on 2 petoeläintä. Pelottaako sua sitten, että jos sä näytät sen todellisen itses, niin että siellä on sitten jotain petoja heti yrittämässä niin kuin tarttua suhun tai jollakin tavalla hyötyy. Mutta ootas. Oh my god. Siis tossa lukee suoruus, ilmaisu, exposure, se, että sä niin kun oot näkyvä ja paljasta todellinen luonne ja intohimo. Oh my god. Hai on vain silloin vaarallinen, kun me emme huomioi sitä. Tämä kortti indikoi, että jotakin isoa pitää tuoda ilmi.
se juuri nyt vähän kuin on siellä varjoissa ja syvyyksissä ja luo tension, eli niin kuin painetta. Hain energia ottaa meistä vallan, kun me epäröimme olla rehellinen, kun epäröimme olla todella oma itsemme ja kun epäröimme sanoa, mitä me todella haluamme sanoa. Oh my god, what was I saying? Mä en pelleile. Ja siis kato vielä, tää on 111-sivu. Wow. Joo, eli siis voi olla niin kun houkuttelevaa jatkaa teeskentelyä, että mikään ei ole vielä, mutta kun hain energia on läsnä, me tunnemme sen läsnäolon kiertävän ympärillämme. Tuottama balanssiin, tai kun tämä on balanssissa, se on kiinnostunut, karismaattinen, mysteerinen. Kun se on epätasapainossa, se on tuhoava ja vähän niin kuin sneaky, eli juurikin semmoinen, miten sen sanoisi? No, en osaa selittää. Taas Suomi ei. Mä en osaa suomentaa, mä osaan vaan englantia. Tuottama tasapainoon rehellisyydellä, siis toi, että 111 vielä. Ja koko ajan tässä on se level up. Eli missä susta tuntuu, että sä et just nyt ole täysin rehellinen, missä sulla on vielä maski, varsinkin jos sä teet somea, varsinkin jos sä niin kun jollakin tavalla olet esillä, niin siinä on tulossa nyt se seuraava askel, ja se vaatii ehkä sen, että sä uskallat olla vielä enemmän oma itses, näyttää sitä haavoittuvaisuutta. Totta kai sä voit aina vetää rajan johonkin. Mikä on sulle semmoinen raja, minkä sä haluat vetää? Totta kai, mutta ei anna sen jarruttaa. Koska jokaisella tulee aina olemaan joku mielipide susta. Ja siis mä itse teen somea tosi paljon ja se on niin kuin itse itsensä pahin vihollinen olen kyllä niin kuin minä ainakin tässä. Et mä ajattelen, että muut tuomitsee semmoisista asioista, mistä vaan oikeasti minä tuomitsen, eikä kukaan muu, ei kukaan mun katsojista, ei kukaan niistä, jotka seuraa tätä mun matkaa, ei edes pysähdy semmoista asioiden äärelle. Se on minä ja minun pääni. Niin kaikki myötätunto täältä, ehdottomasti. Ja se on pikkusia askelia koko ajan, pieni askel kerrallaan. Voi sen ottaa semmoisena yhtenä isonakin harppauksena, why not, joillekin se on se parempi juttu, mutta sen voi ottaa myös pienesti, tuo vähän väliä niin kuin sitä itseäsi koko ajan enemmän ja enemmän, lisää ja lisää siihen, miten sä ilmaisit itseäsi. Jos et sä ole somessa tai mitään tämmöistä, niin tämähän on vaan sitten varmasti siinä sun lähiympäristössäkin. Että millä tavoin sä pelkäät sun omaa valoa. Ja siihen voi liittyä joku syvä haavakin. Että ehkä joskus on uskaltanut loistaa enemmän ja sitten kävi jotain. Kävi jonkunlainen semmoinen, että joku ei tykännyt, kuinka kauniisti sinä loistit ja teki sen hyvin selväksi ja ehkä siitä on jäänyt tietynlainen pelkotila, mikä on ollut oikeastaan kaikissa näissä ryhmissä semmoinen tietynlainen. No niin, joo. Eli menneisyydessä, lapsuudessa voi olla semmoinen kokemus, mitä tässä nyt ihan samaan aikaan myös parannetaan tällä, mitä tässä nyt on. Koska tässä on nyt uusi alku ottaa se konkreettinen steppi, mitä Lanttien ässä on. Olla Empress. Eli astua sun hallitsijattaren voimaan. Jotenkin mulle tulee tosta Maljojen kutosesta nyt kanssa. Se ei ole leijonan kortti, mutta mulle siitä tulee mieleen se energia kuitenkin. Että jotenkin, kun leijonan energia vitoshuone vastaa meidän sisäisestä lapsesta, niin jollain tavalla tämä koko homma parantaa myös sitä sun sisäistä lasta. Se, että sä uskallat pikkuhiljaa astua sieltä varjoista pois. Ja tää on nyt se uusi luku. Että nämä varjoajat jätetään nyt taakke. Ja
Lanttien S on jotenkin myös semmoinen uusi konkreettinen todellisuus. Koska lantit on se, mitä me pystytään koskettaa, haistaa, maistaa, oikeasti aistia tässä. Niin se on nyt se, missä se uusi alku on tulossa. Että sä oot ehkä käynyt sen päänsisäisen ja sydämen kanssa työn, että sä uskallat alkaa näyttää tämän kaiken myös tässä ihan fyysisesti todellisena, niin ihan mahtavaa. Mitä vielä? Ryhmällä numero 3. Mitä vielä halutaan kertoa tästä uudesta alusta? Ryhmällä numero 3. Mikä uusi alku on nyt tässä läsnä? Ryhmällä numero 3. Intuitio. Ja täällä on birth and babies, ja en sit tiedä, onko joillekin ihan niin kuin, ja viestiä ei tarvi ottaa, tai tätä viestiä ei tarvi ottaa, jos ei se resonoi ollenkaan, mutta en tiedä, onko joillekin se roolin astuminen myös äitiyteen liittyvä, tai perheen lisäys, mutta jos ei toi resonoi, niin älä sitä ota, ja mä uskon, että toi on vaan muutamalle. Mutta intuitio. Eli katso niitä elämäsi osa-alueita, missä tarvitaan nytten päämäärätietoista päätöstä. Etsi sydämestäsi oikeat vastaukset. Kuuntele niitä viestejä, jotka tulevat sinun intuitioltasi, ja seuraa niitä. Ja sitten tässä lukee, että mitä sinun tarvitsee nyt hoivata tai kehittää, millä tavoin tunnet olosi haavoittuvaiseksi. Tuntuuko sinusta, että jokin ylikuormittaa, jokin, mikä tämä on, responsibility, jokin vastuu ylikuormittaa sinua. Tuossa toi, että herkkyys ja toi haavoittuvaisuus, niin se on kyllä tietyllä tapaa menee hyvin yhteen tämän koko pakan energian kanssa, tai tämän ryhmän. Joo. Musta tuntuu, että tämä tulkinta oli tässä. Ja toivottavasti nämä viestit resonoi. Tämä oli hyvin mielenkiintoinen ja aivan ihania viestejä. Eli toivon tosiaan, että nämä sinut löytävät oikeaan aikaan ja voivat antaa varmistusta sun matkalle. Ja jos nämä viestit resonoi, niin kuulen tosi mieluusti esimerkiksi tuohon kommentteihin. Tai mulla voi laittaa myös yksityisviestiä esimerkiksi mun Instagramissa. Kaikki tavat, millä muhun pystyy ottaa yhteyttä, löytyy kyllä tämän videon kuvauksesta tai kuvatekstistä. Ja jos tosiaan se syvempi vuositulkinta kiinnostaa, niin siihen löytyy myös linkki tuosta videon alta kuvauksesta. Muussa tapauksessa mä toivotan sulle aivan ihanaa tätä uutta lukua ja uutta alkua. Niin joo, aivan ihanaa vuotta 2024 ja alkavaa helmikuuta sinulle ja tavataan jälleen seuraavissa videoissa. Heippa!